hey, for the fans, we have prayed so much, your support, so tomorrow we have a very important game. I hope so. We get the 2 points at home. It's the more important, and you need to know, like, we are working hard for get the 2 points and winning home. Okay, thank you so much for the support, and see you tomorrow. No niin, taas huomenna uusi mahdollisuus. Tuloksi ei missään nimessä voi olla tyytyväisiä viimeaikaisiin tuloksiin, mutta huomenna lähdetään taas korjaamaan tilannetta. Hyvä reeniviikko takana ja fiilis on ollut joukkossa tosi hyvä viikko, koko viikon ajan ja taistelut mielialaan selkeästi tuolla paljon siellä, tuolla mukaan se huomenna myös pelissä näkyy. Kokoonpanossa niin loukkaantumisia jonkin verran. Ramadinga edelleen poissa, vaikka lähenee kyllä tulo. Ferreira sai iskun viime pelissä ja on useamman viikon nyt sivussa. Kulsteen myös on alarajan vamman takia huomenna poissa. Poissaoloa jää jonkin verran, mutta nyt niille pelaajille, jotka niihin rooleihin tulevat niitä rooleja täyttämään, niin on hieno mahdollisuus. Se on näytön paikka.